Se oli mainosääni. Sitä ei enää oo. Muistatko sä kunnon, tiedätkö, vaikka istuit paskalla? Sitten yhtäkkiä olohuoneessa kyllä silleen, onnea Hyvinkään. Mitä vi... Kerro, onko kauluspaita vai teepaita? Monta niitä saa ja mihin hintaan? Se oli mainosääni. Se ei enää oo siellä. Ei oo, mut se sama Dressman-mies on siellä. Tiedättekö se ärsyttävä, tiedättekö se mainosmies, tiedättekö se ei sellaisia jätkiä ole missään. Tiedättekö se täydellinen, tiedättekö semmonen Tomi Metsäketo takatuuheen päällä, tiedättekö semmoista tukkaa, tiedättekö semmoista ahmankarvaa, joka ei vittu ikinä lähde irti, tiedättekö. Se on täydellinen vartalo, pienet, tiedätkö, kalsarit tässä näin, pikkuset. Jos on L-kokoinen mies, niin S, pakko vähän pullottaa silleen. Pelkät kalsarit jalassa, tiedätkö, six-pack. Se on six-pack, niin kattokaa, Dressman-miehellä on 8. Oho, tuli pari lisää. Sitten se kruunaa sen jätkän, tiedätkö, se ärsyttävyydessä. Tässä niinku, tiedätkö, alavatsassa sellaiset niinku kanjonit. Ootteko nähnyt? Sellaiset urat, semmoset uovat, tiedätkö, semmoset. Molemmin puolin. Ei sellaisia ole kenelläkään. He-Manilla oli 90-luvulla. Koska se klonkku, sehän oli omituinen hahmo. Näin silleen. Meni siellä kuin 75 000 kilometriä hobittien perässä. Silleen.